Joo, teillä on valojen päivitys männeillä, eli tuossa entinen, tässä on vielä toisessa halaki tuo umpio, tai tuo lasi tuosta. Noi. Tässä on sitten uusi valo. Tuommoiset tumma. Nämä ei ole vielä kiinni, nuo vilikutka. Mulle nämä vilikutti tullut tummat, mutta ne ei jostain syystä nyt samassa lähetyksessä tullut. Ja tuossa näkyy nyt vertaista. Vanha ja uusi. Siellä on vanha ja siinä on uutta. No niin. Eli nyt alkaa olla valot. Valot paikalla. Sen näköinen. Vielä valossa, päivän valossa katsottuna. Tosiaan niin 320 tullut maksamaan valot ja nuo vilikut. Ja ei hyväksytyt on ja ei sen suhteen ei ole mitään ongelmia. Ne on niinku projektori. Projektorivalot nimeltä. Tai ei mitään. Nyt on valot päivitelty ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnella.